Hesburgerin herkullinen ja maukas ruisfile. Nyt vain 20 markkaa. Tule ja maista. Hesburger! Saariasten uusista juustotaskuista teet nopeasti herkullisen aterian. Sekoita mausteet ja vesi soijan kanssa ja kaada kuulotetuille kasviksille. Voit käyttää myös pakaste vihanneksia, niin pääset vielä helpommalla. Hauduta taskut kypsäksi uunissa ja tarjoa koko herkku kasvispedillä. Koko annos alle 10. Resepti löydät netistä tai S-Marketista. Hyvää ja edullista. Kannattaa kokeilla.